Maailman menoa on katseltava vähän laajemmasta näkökulmasta. Viina on tunnettu jo kauan. Se on hyvin tehokas nautintoaine ja oppineet sanovat sitä etyylialkoholiksi. Viinasta saa vähän helkutin hyvät humalat, jos hulauttaa reilut ryypyt kitusistaan alas. Ehkäpä juuri siitä syystä monet ihmiset kautta aikojen ovat hyökänneet viinaa juovien ihmisten niskaan ja syyttäneet heitä ties mistä. Moni avioliitto on sortunut. Moni avioliitto on sortunut siihen, että mies on halunnut juoda viinaa, eikä vaimo ole tahtonut riittävästi arvostaa miehensä harrastetta. On ollut kokonaisia aikakausia, jolloin viinanjuojat on leimattu eräänlaisiksi hylkiöiksi tai huonoiksi ihmisiksi. On saatettu naureskella illalla kotiin palaavalle juopottelijalle, jos hänen askeleensa hieman heittävät, tai suupielestä hersyy ilta myöhällä pieni vallaton laulelma. Työelämän piirissä on tuhka tiheään sattunut tapauksia, että ymmärtämätön työnjohto on osoittanut tylyä käytöstä viinaa nauttinutta työntekijää kohtaan. Samoin on katsottu sellaisen ammatinharjoittajan olevan luisumassa tuhon omaksi, jonka on tiedetty ryhtyneen nautiskelemaan. Kuitenkin täysin ristiriitaisesti näiden pitäymysten kanssa on saatettu hymy huulilla lukea runoilijoiden ja proosakirjailijoidenkin ylistäviä ja huumorin täytteisiä kuvauksia viinin ja paloviinan iloista. Aatu ja Iivari. Aatun ja Iivarin elämänvaiheet kävivät läpi varsin tutunomaisen skaalan. Aatun ja Iivarin taustat olivat varsin samanlaiset. Nuorempana oli oltu kohtalaisilla asemapaikoilla yhteiskunnassa. Oli ollut toimeentuloa, omaisuutta, perhe ja vähän vaikutusvaltaakin yhteisissä asioissa. Mutta kuin huomaamatta alkoholi hiipi elämänkuvioihin ja alkoi ottaa yhä isomman osan päivien kulusta. Pitkään kesti viinan uuvutusvaihe, vaan viimein se otti pitävän puoli Nelsonin ja nujersi Aatun ja Iivarin selälleen maahan. Työhommat jäivät yhä vähemmälle. Myötiin talot, myötiin autot. Kaikki myötiin. Kaikki meni. Perhekin. Nyt tällä hetkellä Aatu ja Iivari saavat pikkusievän eläkkeen, jollaisia myönnetään ansioituneille kansanjuopottelijoille siinä kuin muillekin kunnon kansalaisille. Kun juopotteluelämä kirkonkylässä oli kuljettu laidasta laitaan, tuli Aatuun ja Iivariin eräänlaista katkeran eläimen itsetuntoa ja kontrollia. He pakenivat pois asutuskeskuksesta. Aikaa myöten löytyi kaksi autiota mökkiä suuren järven kalliorannoilta, ja ne korjattiin yhdessä jotenkuten asuttaviksi suojiksi pahimmalta tuulelta. Raha ei riitä viinaan, mutta siihenkin löytyy järjellinen keino. Eläkerahalla saa vuoden mittaan toki melkoisesti sokeria ja hiivaa. Ja siksi puhiseekin kiljupönttö alituiseen mökin nurkassa.
Tuossa liemessä, kun käyminen äityy täyteen raivoonsa, niin johan alkaa olut ämpärissä tekeytyä ikääntyneelle juoppolallille. Mutta nyt on jouluaatto, ja kiljunpano tähtää uuden vuoden alusviikon iloiksi. Tulee. No mutta, Iivarihan se sieltä. Kukapas muu? Hyvää joulua, taho. Sitä samaa. Kiitos, minä itse. Istuma. Mitäs sinä nyt joutavia? Mitä sinä nyt meinaat? Eihän sinun olisi tarvinnut minulle mitään. Kiitos, Aatu. Mistä sinä keksit, Iivari? Kiitos nyt oikein paljon. No nyt tuli joulu. Kiitos, Aatu. Lahjat ovat olleet täsmälleen samat jo 5 vuotena. Kilju on kiljua ja täyttää kyllä arkisen tehtävänsä, mutta jouluna on oltava oikeata ainetta. Johan osaa olla hyvä. On ainetta, on. Sellainen kirpakka maku.
erikoinen jälkimaku. Vähän niin kuin makea. Tästä eteenpäin kumpikin juo tarkasti vaan omasta pullostaan. On se oikeastaan kummallista, että viinanjuojan kustannuksella pelataan niin kaksinaamaista peliä. Useimpien kansojen talouselämä nojaa vankasti alkoholijuomiin. Ja kuitenkin juoppoa pidetään koko ajan silmällä. Hänen askeleitaan valvota, hänet kortistoida, hänen henkeä haistella. Juoda pitäisi epätoivon vimmalla, että talouselämän rattaat eivät pysähtyisi. Mutta humalassa ei saa olla. Ja mikä työllistävä vaikutus? Sanos muut. Tälläkin hetkellä tuhannet Alkon työntekijät, pääjohtaja ja myyjät viettävät turvallista joulua kaikessa rauhassa. Toimeentulo on turvattu. Ja kenen ansiota se on, minä kysyn? Meidän. Me olemme koko ikämme olleet Alkon pyyteettömiä asiakkaita. Ja tuhannet onnelliset alkolaisperheet killiskelevät karvalankamatoilla ja availevat joululahjapaketteja. Ja naukkailevat. Mutta paljon on vielä peltoa kyntämättä. Paljon, paljon. Me olemme taistelleet alkojohtajille 15 000 markan kuukausipalkat. Mutta monta on metsää vielä kaskeamatta. Ei ole alkolaisten turva vielä täydellinen. Juopattelijan kutsumistyön koko ylevyys tulee ilmi selväpiirteisesti, jos tarkastelee tilastoja. Mitä tarkoitat, Aatu? Oletko ajatellut, että dynaamisen alkoholipolitiikan kuvan kuuluu, että viinan kulutuksen on tasaisesti noustava? Totta. Ei julminkaan valtiovalta voi pakottaa sylilapsia, eikä nuorisoa, ei sairaita tai vanhuksia nauttimaan esimerkiksi 20 pulloa vodkaa vuodessa. Joten meidän on uhrauduttava. Ja koska puolet kansasta jää pois juomavelvollisten joukosta. Se taas nostaa jäljelle jäävien velvoitetta puolella. Ja niidenkin joukossa on taas sellaisia, jotka eivät kestä kunnon ryppyä yököttelemättä. Yksinkertaisesti pakenevat velvollisuuksiaan. Mutta kyllähän me saamme syyttää itseämmekin. Miksi me emme ole järjestäytyneet, minä kysyn. Totta puhut, veli. Missä on Suomen juopottelijat ry? Tai paremminkin Suomen kansan juopottelijat ry. Mikä voima tällaisella painostusjärjestöllä olisi? Viina hinta alas. Denaturandum talouspree. Vapaaseen myyntiin alennushalleissa. SAK kautta valtakunnalliseen politiikkaan. On toveruksilla jonkinlainen jouluevankeliumikin. Tosin ei aivan tavanomainen rituaalinen legenda, se moneen kertaan kuultu ja aina saman sisältöinen, vaan heidän jouluhartaudelleen ja elämälleen sopima. Sinulla tuntuu olevan kiire jo. Ei, missään tapauksessa. Ellei sinulla... Ei, tietenkään. Tuli tuossa mieleeni jostakin se kaikkein pahin. Hyvässä juomisessa. Ja mikähän se olisi? Niin, mikähän se olisi? Ettei vain itsepään kolotus, särky. Oi. Mutta ajattele sitä tavallisella luontokappaleella. Kuvittele. Itse sellainen komea. Punaharjainen palokärki. Lentää vaappuvaa lentoa yli myöhäis syksyisen hakkuu aukean.
lahtaa hongan kylkeen ja päräyttää sen nokallaan. Mut ei kauan. Se lopettaa lyhyen ja näyttää surkealta. Luoteistuuli toi lunta ja pohjoinen maailma särehti salaperäistä kylmää valoa. Mutta miksi se lopetti lyhyen, minä kysyn. Ahaa, onhan se ankaraa työtä, nokkatyö, jos... Naulan kanta, veljeni, täsmälleen sanottu. Olihan palokärki jo pitkään kärsinyt päänsärystä suurimpia hakkuutoita suorittaessa. Varsinkin honkien ja tervaskantojen kanssa alkoi olla ylitse pääsemätöntä. Nyt kyllähän jokainen tietää, kuinka tikkalinnun pääsenä tärähtää toisenkin kerran. Ja jos ei tiedä, niin sitokoon ihminen temmin nahkaremmillä otsaan kiinni. Ja yrittääkö ruveta hakkaamaan pesäkoloa tammen sisuksiin, niin tietää työtä tehnees. Talven kuluessa migreenikohtaukset vain pahenivat. Ja mikä on tikkaelämän tärkein tehtävä luonnossa? Pärryyttäminen. No melankoliahan siitä seuraa ja yhä syvenevä ahdistus. Menisin vielä pitemmälle. Kyllä siinä punatukka jo itsemurhaakin mietiskelee. No itsemurhaa hyvinkin. Ja se miettii jo, miten se syöksyisi täydessä vauhdissa Kontiomaan Nurmeksen junan veturin tuulilasiin. Näkisipä senkin kuolessaan, kumpi on vahvempi, junan tuulilasi vai palokärjen nokka. Ihminenhän saa vaivoihinsa mitä vaan, mutta toista se on luontokappaleen. Ei löydy asetyylisalisyylihamppua. Eikä veralgiini tai trankopalia. Ja akupunktiota antaa vaan huuhkaja terävillä kynsillä tietyin seurauksin. Niin. Kumman tekisi? Heittäisi henkensä vai sopeutuisi uusiin oloihin? Siinä on punapäälle miettimistä jossain tiheässä kuusen kolossa. Kuusen sylissä, mutta ei missä tahansa kuusen sylissä. Palokärki on kyykkinyt kokonaista 3 päivää erään kaatopaikan vieressä. Ja seurannut uteliaana varislintujen jatkuvaa juhlintaa. Ja mitä on itse elämä? Jos sitä tarkemmin ajattelee, sopeutumista, muiden huomioon ottamista, itsensä hyväksymistä, uuden oppimista. Ja ylpeyden nielemistä. Palokärki liittyy roskistyykareiden tummapukuiseen joukkoon ja elämä alkaa voittaa. Se oppii kierrättelemään nokallaan säilykepurkkien pohjasaumoja. Tonkimaan jätekasoja, piirtelemään jätesäkkien kyljet auki. Mutta ajan myötä taidot karttuvat. Eihän kaatopaikalle pelkästään ruoan tähtitä tuoda, vaan ajattele meitä. Ajattele meitä siihen aikaan, kun huolettomasti teimme kokonaisia miestyöpäiviä kansantalouden hyväksi. Jo helmikuussa se on oppinut aukomaan viina- ja konjakkipullojen korkit. Ja kallistamaan pulloa niin, että se saa siemaistuksi huolimattoman juopottelijan pohjalle jättämät jäännöstilkat. Ja siitähän urkenee ystävällemme aivan uusi ja auvoinen elämä. Sehän alkoi olla päivästä toiseen arvatenkin pätkässä. Ihmiset puhuvat vieläkin kovaa äänisestä palokärjestä, joka syöksyi täydessä tukkilastissa puuskuttavia kuorma-autoja kohti. Sitten viime tingassa kaartoi ylös taivaalle. Kevättä kohtihan sekin oli matkalla. Migreeni hellitti. Ja jos joskus jamaattikin, oli se luonteelta aivan toisenlaista. Täysin toisenlaista. Ja yöpuussa Kolkon kaatopaikan lähellä
palo kärkiä lämmittää ajatus kesästä. Aamu usvasta koskemattoman korven yllä. Metsien vapaudesta. Ja nousu huimaavasti kohti korkeimman hongan latua, johon se istahtaisi. Ja vaikka se ei voisikaan enää päräyttää, niin kirkaista se kuitenkin vielä voisi. Sellaisen pitkän, vapaa, riippumattoman, itsellisen palokärjen huuno. Viisas kertomus. Sinä huomasit sen syvimmän opetuksen veitsen terävästi. Toki. Emmehän me ole mitään hoitolaitoksen hoidokkeja tai yhteiskunnan elättejä, vaan ylpeitä itsellisiä juoppoja. Me taistelemme loppuun saakka. Pärrytämme iloisesti anttua elämänpuutamme, jos niikseen tulee. Pärrytämme, vaikka pää halkeaisi. Ja kirkaisemme vapaudelle. Kriii! Kriii!